Sanna Marin, Suomen tyttö, pääministeri, isätön. Aurinko, tyttömme, on suosittu typeryydestään huolimatta. Ei pidä ihmetellä Suomen kansan nykyistä tilaa. Korvien välissä on vikaa. No, se siitä. Totuus pitää laukoa. Se ammutaan silloin, kun on ampumisen aika. Ja nyt se tuntuu olevan. Sanna Marin vähättelee isän merkitystä, miehen merkitystä. Hän ei ole nähtävästi saanut alkunsa isästä, omasta isästään. Jätän tämän lauseen miettimään. En itse tätä lausetta, vaan nimenomaan sinun, ja etenkin jos olet äiti, isä. Ilman sinua ei olisi, siis sinä et olisi täällä tällä hetkellä ilman isäsi. Totta kai äiti on kantanut sinua 9 kuukautta, mutta kuka sinut on pannut äitisi sisään kasvamaan tytöksi, pojaksi, naiseksi, mieheksi, äidiksi, isäksi, mummoksi, vaariksi? Isäsi, sinun isäsi on tehnyt sinut. Me isät, minä olen kolminkertainen isä. Ja tämä isätitteli on minun arvokkain tittelini. Sen pitää olla jokaisen maailman miehen arvokkain titteli. Isä. Suomen pääministerillä on valtaa liikaa Suomessa. Ja sanan valta hänellä on kansalaisiin, joista suurin osa uskoo joka sanan, mitä tämä tyttö pääministerimme laukoo. Ja nyt hän on alentanut isän arvon, miehen arvon, oman isänsä takia, kun eli isättömänä elämänsä, 2 äidin lapsena. Pääministeri Sanna Marin, odotan puheenvuoroa sinulta, jossa puhut eri tavalla miehistä, nimenomaan isästä. Odotan tätä sinulta.